No eka erä oli vähän vaikea, että Tšekki pelasi hyvin ja sitten kakkos- ja kolmos erä oli meiltä jo parempaa peliä ja saatiin ylivoimalla ihan, tai aika paljon ylivoimaa ja ihan hyviä paikkoja, mutta sitten kolmanteen erää onneksi päästiin tasoihin, että tiukka peli ja jouduttiin vähän jahtaa tai tulla 0-2 tilanteesta tasoihin, niin se suora voitto oli tiukassa, mutta hyvä, että voitettiin rankkareilla. No saatiin hyvä, toi Klemetti, Allu ja Peke Tiivola teki hyvää duunia siellä päädyssä ja pelattiin pitkä syöttö viivaa ja veto siitä ja pääsi ohjaa, sai vähän mailaa väliin, niin pääsi ohjaa ja hyvä, että meni, paikkoja oli aika hyviä, tai hyviä paikkoja oli siinä aikaisemminkin jo tehdä maali, mutta hyvä, että meni. No ihan hyvä, niin kuin just sanoit, niin varmasti on tänä vuonna paremmin mennyt kuin aikaisemmin ja ehkä vähän helpompi pelaa, että vauhti aika samantyylistä, mihin on tottunut tuolla Sveitsissä, niin se on varmaan auttanut itseä ja ihan hyvin on mennyt, mutta parannettavaa on kyllä omassakin tekemisessä vielä. No totta kai se on yksi tavoite ja kaikkeni teen ja pelaan niin hyvin, että voisin, että jos mahdollisuus päästä sinne, mutta valmennus tekee ne valinnat, niin mä voin muuten vaikuttaa kuin pelaamalla hyvin ja sen mä yritän tehdä.